katsominen ei ole mitään ilman näkemistä. Näkeminen on ymmärtämistä. Se on tunteita, kuvittelua ja ajatuksia, joita et tiennyt olevan. Se on katseen jakamista. Älä jätä näkemättä sellaista, mitä et tahdo nähdä, vaan katso tarkemmin. Avaa MTV-katsomo. Avaa TV. Avaa silmäsi ja näet aina jotain uutta. Älä katso tätä hetkeä kauemmas, jos nyt on hyvä. Tai sitten näe huomiseen. Näe itsesi muissa ja muiden kanssa. Ole osa jotakin suurempaa. Kerro kaikille, mitä näet, ja kurkista toiseen maailmaan. Huomaat, että on monta tapaa katsoa ja tuhansia tapoja nähdä. Mutta vain yksi. MTV.